kyttäilee sinne ohituspaikkaa. Ja mitä sitten tapahtuu on se, että rekka vetää liinat kiinni. Mites tässä nyt käy? Katsotaan. Joo, Tommi aloittaa moottoripyörällä jarruttamisen silloin kun huomaa, että se rekka jarruttaa. Reagoi siihen. Okei, antaa palaa. Mikä liikkuu päässä jarrutuksessa, se maksaa kypärä takaa. No niin, sieltä ollaan taas 80 kilometriä tunnissa. Tommi kyttää sitä ohituspaikkaa. Ottaa sivuun. Mutta ei tiedä, että kohtaa tapahtuu. Niin. Pannukakku. Niin näin. Tarviiko paljon selittää? Tämä jarruttaja on siis nyt todella taitava jarruttaja. Erittäin taitava jarruttaja. Siitä huolimatta. Eli sanoisin, että rekkaan kannattaa suhtautua jarrutuspaikan osalta kuin henkilöautoon. Ja jarrutus pysähtyy erittäin hyvin. Tämä on se, mitä me haluttiin tällä demokierroksella teille näyttää. Kiitokset vielä kuljetusperheelle.